Max, te käytitte HIFKissä ja nyt Pelosuus käytätte Nordforsin tuotteita. Kevään meni playereissa, finaalisarjassa, Extreme ihan järkyttäviä määriä. Minkälaisia kokemuksia tuotteista oli? No, siis se oli oikeastaan mulle uusi juttu, toi Extreme, että se tuli vasta viime kaudeksi meille käyttöön. Ja mä pidin sitä tosi hyvänä apuna, niin kuin, varsinkin kovis matseissa ja treeneissä, niin siitä oli tosi hyvä apu nesteytykseen ja noin suolatasot pysyy koholla, ettei ala piivuttaa missään vaiheessa. Et tosi iso apu oli kyllä melkein koko jengille, että sitä pystyy ihan niin kuin välipäivienkin tankkaukseen käyttämään. Mites sit palautumistuotteet? Sä oot joskus käyttänyt jotain muitakin kuin Nordforsin tuotteet. Minkälaisia eroja oot huomannut siinä? No mun mielestä ainakin noit Nordforsilla on niin kuin ehkä vähän monipuolisemmat ja puhtaammat noin aineet, että ei ole niin paljon huonoja hiilareita sun muuta, että enemmän niinku niitä kuitupohjaisia juttuja. Ja Nordforsilla on se hyvä puoli, että ei ole niin paljon lisäaineita, että välttyy kaikilta finneiltä sun muilta kuona-aineet sitten. Niin sulla on ollut ihan ongelmia aikaisemmin? Joo, lisäravinteista johtuen niin alkaa melkein joka kesä aina selkä kukkii, kun käyttää lisäravinteita. Mutta nyt ei ole tällaisia ongelmia enää ollut? Ei oo, heti kun vaihtoi noita lisäravinteita, niin on ollut paljon parempi. Okei, no miten muuten oot nyt vaiheessa ollut tässä muutaman kuukauden? Joko alkaa kieli taittua, että ootko lahelainen jo, vai väännät sä vielä Stanislangin täällä, että tulet äijiltä kuittia? No kyllä mä ihan omana ittenäni oon täällä, että kyllä mä ihan omaa äidinkieltä puhun ja jätket puhuu sit Lahteen. Okei, minkälaisia muuten tuntemuksia ollut treeneistä? Kesätreenit on kovas käynnissä ja kuulemma mukaan aika kovaa menettä. Joo, on ollut kyllä hyviä treenejä. Aika monipuolista hommaa ollut. Että kyllä kaikki puoli tuntuu menevän eteenpäin. Että just viimeksi tänäänkin tuli mäkivedossa taas oksennus, että se on aina hyvä puoli. Silloin tietää, että mennään oikeaan suuntaan. Silloin mennään tarpeeksi kovaa ainakin. Silloin pitää tankata Extremen välittömästi. Kyllä. Hei, kiitti Maksi tästä ja teillä alkaa nyt lomat, ei muuta kuin kalaisia vesiä ja juhannuksia ja syksyn palalla asia. Yes, kiitos.